No kyllä mä uskon siihen, että sitä kritiikkiä satelee puolin ja toisin. Kuten tässä nyt nähtiin, niin itsekin olen sitä kritiikkiä saanut kestää. Ja en näe, että niin sanotut maahanmuuttokriittiset olisivat jotenkin yliedustettuina näiden uhkailijoiden joukossa. Mutta varmasti heidänkin joukostaan tällaisia satunnaisia yksilöitä voi löytyä. Eli tämmöiset niin kuin suvatsevaisiksi ja liberaaleiksi nimitetyt ihmiset voivat myös esittää kovaa kieltä? No, ihmisiä. He ovat siinä missä muutkin. Onko kielenkäyttö koventunut vai liittyykö tämä siihen, että olet kansanedustaja ja kansanedustajat nyt ylipäätään sitten saavat? Kansanedustajat varmasti saavat ehkä jossain määrin enemmän tämän tapaista viestiä. Mutta toisin kuin monet uskovat, niin mä en kuitenkaan usko siihen, että tämmöinen yleinen asenne ja mielipideilmapiiri olisi koventunut Suomessa viime vuosina. Että ennemminkin ehkä keinot ja mahdollisuudet esittää erilaisia mielipiteitä, myös näitä uhkauksia, ovat lisääntyneet esimerkiksi internetin ja sosiaalisen median kehittymisen myötä.